Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan jotakin videota. Hoho. Eilen olin, no about 9 aikaa, tai siis tänään, about 9 aikaa nukkumassa. Herännyt tuossa 2 aikaa. Ja tuossa lähtee takaisin sinne hallille. Käydään ensin motonetista hakee vähän lisää maalia. Ja eli todettiin siinä, kun vedettiin pohjaväri siihen, me ostettiin 6 noita pohjamaalia ja sitten me ostettiin pohjaväriä, eli valkoista, niin 6. Me todettiin sitä, että kun musta peitti noin huonosti 6:lla, niin me tarvitaan vielä muutaman purkki valkoista, että siitä hyvä tulee. Me vedään nyt kamat niskaan ja lähdetään kamon kanssa ajelee Jyväskylään, napataan Sami kyytiin. Käydään ostamaan maalit ja käydään nykäiseen pömariin sitten pohjaväri päälle. Siellä on pohjamaali on nyt autossa. Täällä ollaan hallilla taas. Tuot. Se on ihan hyvin kuivanut. Vähän se on tietysti tommonen, että olisi nyt voinut ehkä purkin pari hättää enemmän pohjamaalia, mutta mennään nyt tällä mitä on. Tää on vähän tämmönen nopea projekti. Tosiaan sitten talven tappaja tulee, niin sen ihan niin viimeisen päälle tarvii olla. Ei ne ole meidän ruostekorjauksetkaan niin viimeisen päälle ollut, niin ei kehtaa tehdä liian hyvää, ettei harmita sitten. No niin voi. Eikä sen ruvetaan suihkiin valkoista siihen päälle. Niin. Kyllä se pitää vähän panssarivalonta näyttääkin. No hyvä, kun se on tuplakattoluukku, niin voidaan tehdä siihen joku tykkitorni sitten ja niin avata vaan kattoluukku, niin voidaan estää sitten ohjailla sitä tykkiä sieltä ja ampua vaikka uutena vuotena raketteja, jos ei muuta keksitä. Se on hyvä suunnitelma. Hyvä sitä tulee. Hyvä sitä tulee. Ei muuta. Jos se tuu, niin sitten vedetään. Sitten tehdään uudestaan. Otetaan pitempi viikonloppu. Siinä vasta pitää töistövapaa. No ei vai. Tehdään se kesällä sitten uudestaan. Siellä on vuosi. No, laitan se V12 niin sinne. Joo, vähintään. Ei, mutta se onnistus. Siinä voisi olla ideaa. Siinä voisi olla ideaa. Ostaisin jonkun vanhan Seskan raadon ja niin siitä vaan kaikki tohon. Miksei? Niin. Tässä voisi olla se viikuinko, niin laittaa siihen sinkunen tähän. Katsotaan vähän väliaikakuvaa, mitä se näyttää tällä hetkellä. 3,5 purkkia apat. Siellä on 4. purkki menossa tuolla. Ja katto on vielä koskematta. Sitä täytyy muuta ruveta kohta tekemään. Perä on jo aika hyvä. Tajuttiin tässä justiinsa, että tuo loppuu tuo maali kesken. Kaupat on jo kiinni. Eli tässä kävi just niinku se tilanne, mitä yritettiin välttää, mutta ei se aina onnistu. Ei se voi aina onnistua. Sassa taas kyllä vähän vettä, että tää meidän jalanjäljet lähtis täältä. Tuo näytti aika kuivalta kyllä, mitä on tulossa. Tosiaan meillä on tällä hetkellä 1 purkki täysin korkkaamatta. Ja 2 just aloitettua. Katto on osittain maalaamatta. Etulokasuoja on maalaamatta. Takaluukku on aika hyvä. Takaposkea ei hirveästi tarvii enää. Takaovi on. Siihenkin vähän vielä tarvii. Etuovi tarvii. Etulokasuoja on koskematon. Konepelti on. Siihenkin tarvii aika paljon vielä.
tulokasuojaan puskuriin tarvii. Et onhan tossa vielä hommaa. Mä rupeen kattelemaan, että olisiko mikään kauppa auki, mistä voisi saada. Prismassa on, mutta se on Mastonia. Haittaakseni, jos on eri merkistä, onko siinä sitten joku värisävy vai eri ulot vai mikään. Katsotaan, onko mikään auki, mistä saatais maalia. Kodin terve. Ei sunnuntai. Joudutaan googlettaa. Nyt se maali sitten loppu. Vielä on vähän touhua, mistä se, kyllä se varmaan ainakin se 4 purkkia täytyy ostaa. Epäilen. Vähintään se 4. Tää on 6, niin ei oo muka keski. Joo. Niin minun liikaa vähän. Sehän se. Voitte heti alusta jotain, mutta... Joo. Mutta meidän kuvioihin meillä riittää hyvin. No kyllä, niin se. Mutta tää pohja tietysti tää nyt syö kyllä. Plus sitten kun on vielä semmonen, että on niinku musta pohjaväri. Niin. Tää pohjamaali ja sitten siihen valkoinen pohjaväri, niin se syö sitä erityisen paljon. Mutta no, se on hyvä, niin kun tulee niin kunnolla tuo maali niinku tuohon, että ei oo niinku liian ohutta. Niin no, ei se kannata, tässä vaiheessa ei kannata ryssiä enää, kun se on kuitenkin melko hyvin tehty tähän asti. Niin. On sitten voinut laittaa valkoisen pohja, mutta no, kyllä tuo musta pohja tuo tuohon niin vähän valkoisen niin tuommoista, niin sanoo. Syvyyttä sille, että sun valkoinen ja valkoinen, niin se on ollut se voi olla. No, käy hakemaan lisää. Köyhyy. Hakemassa Mastonin laatumaaleja. Niin... Tarkennappa nyt. No, se on valmiiksi suutintukossa. Sieltä yrittää vähän... Vähän purskuakin sieltä. Huvat tuote! Lähettäkääpä Mastoniin meille hyvitys. Älkää omia tuotteita. Tultiin kyllä siihen tulokseen, että tämä Mastoni ei peitä yhtään niin hyvin kuin tuo aikaisempi, mitä käytettiin. Elikkä tää nyt on harmaa purkki, mutta saman merkin, Adcolor, niin peittää paljon paremmin kuin Mastoni. Tätä joutuu suihkiin tosi läheltä tosta, että se niinku tekee oikeastaan yhtään mitään. Ja se ei peitä kyllä niin hyvin. 6 purkkia ostettiin lisää sitä, yksi oli tukossa. Ja meillä on viimeiset menossa yksi purkki, mutta täytyy yrittää aukasta se suutin jotenkin tosta. Niin. Jos saatas se onnistuu suurin piirtein. Totta kai silleen, kun tehdään komokuvio siihen, niin pystytään vähän ongelmakohtia maalaan sitä toisella värillä piiloon. Mutta katto meidän täytyy varmaan vetää mustaksi. Ehkä. En tiedä, olisiko se pahan näköinen, jos se olisi katto mustana. Muuten kamo. Katsotaan, mitenkä meidän käy. Se on nieltävä tappio nytteen ja todettava, että ei riitä maali. Tuo ei peitä tuo Mastoni yhtään niinku toi... Mikä helveti... Mikä tää oli? AT-Color. Niin. Se peitti paljon paremmin. Tuli arviointivirhe Mastoni, ei voinut luottaa. Plus, että kun yksi purkki on tukossa, niin jälkeen saanut auki. Niin. Jatketaan aamulla. Ajatuksena oli, että jos tän yhden purkin olisi saanut auki ja sillä olisi päässyt maalaamaan, niin katon olisi voinut vetää sitä sitten mustaksi, koska mustaa on. Ja sen olisi voinut vetää siinä vaiheessa, kun tekee kuviot, niin mustaksi, mutta kun sitä nyt ei saada muutenkaan hyväksi nyt tällä hetkellä silmään miellyttäväksi, niin mennään nyt sillä, että laitetaan huomenna lisää maalia ja kattokin sitten valkoiseksi kuvioon sinne. No, täytyy ne kuviot sitten suunnitella vielä, että minkälaiset niistä tulee, mutta... Mut. Jospa tämä tästä. Nyt jatketaan Pemarin maalaamista. Se jäi viimeksi vähän kesken, koska maali loppui. Mastonilla ei tehnyt yhtään mitään. Sami kävi sitten hakeen
sitä Atti Atkolorin maalia lisää ja se on maalaillut täällä. Ja nythän se näyttää ihan suht kohtu valkoiselta se auto. On tässä totta kai siis, no, luojan kiitos, voidaan peittää tuolla kuviolla jotain ja sitten tästä nyt ei ihan mitään näyttelyautoa olla tekemässäkään. Mutta joka tapauksessa talvipommihan sitä meinattiin. Ja sitten tämä idea vähän jalostui tässä. Tästä ryhdytään tekemään semmoista vähän armeijateemasta. Ja tähän pitäisi saada semmoinen iso kattoteline, taikka sitten ruvetaan niitä ne taakse takaosaan, niin jerrykannon kattoon kiinni. Tai sitten molemmat. Sittenhän siitä voisi mahdollisesti vähän suoraa putkea siihen, jos innostetaan. Ja Sami oli jotain peltipakosarjaakin kahtellut siihen. Mä kävin Prismasta hakemaan tämmösiä askartelukartonkeja ja tehdään näistä sapluunoita, millä sitten tehdään ne kuviot tähän autoon. Siihen tulee tosiaan harmoita ja mustaa kuviota. Kamo voi tässä sen aikaa olla, kun ei vielä maalailla, niin kahtella kun ottelee mitään terävää olla tiellä. Sama vaikka onkin täällä. Mietä ja aloittaa aamupolalla ja sitten googlailemalla vähän, minkälaisia näitä kuvioita on. Mä olisin itse halunnut semmoiset vähän neliskanttiset kuviot, mutta Somi haluaa jotain vähän pyöreämpiä muotoja siihen, niin katsotaan miten meidän käy. Mut joo, minä otan Googlen käteen ja rupean katsoa white camoa tai ylipäätänsä camokuvioita, että minkä näköisiä niitä yleensä on. Päästään suunnittelemaan. Samin sai just äsken hereille, se on ollut vissiin yön töissä. Niin. Sekin sieltä kohta tulee. Ehkä me harjoitellaan vielä tuolle toiselle puolelle ja katsotaan kummasta puolesta tuli parempi ja leikataan sitten vasta se. Näitä 5 kartonkia on. Meidän on meikäläisen aikaa saaks, katsotaan tekeekö niillä mitään. Kyllä sille, että pakoputket joko niin täältä pihalle. Tuossa olisi kyllä valmis reikä meille jo. Tai sitten kylkiputki, kato. No vähän vielä kun laittaa vaikka tänne. No en tiedä. Nämä meidän piirustukset on vähän onnettomia. Mie taiteilin näitä. Niin. Tää on ehkä ainut niin kuin vähän sinne päin. No olepa hyvä. Haluatko sä ottaa joku mallin tai... Älä ota näistä mallia. Se on vittu haastavaa. Vaikka kuvittelisi, että tää on helppoa tehdä vain saa tommosia kuvioita, mutta kun ei, se on. Ei, nyt siitä järkevää saaminen on yllättävän hankalaa. Mulla kartonkin. Näin se nyt huono on. No vittu, kato tätä. No. Tämä on hyvä. Näyttää niinku vittu ihan ihmiset. Tossa on pää, tossa on kädet. Joku vähän tanssiva neito siinä, niin... En tiedä. No, vielä yksi. Teisen puolella kattelin jotain niitä kuvioita, niin sehän oli vaan samaa kuvioa käytetty. Niinku monta kertaa, että oli maalattu sitten osittain vaan päälle. Joo. Niin se nyt ihan helvetin vaikeeta voi olla. No ei, ainakaan luulisi. Muutossuunnitelmia.
todettiin, että me ei osata piirtää. Vähän leikattiinkin näitä kuvioita jo täältä. Sitten tuli semmoinen ongelma, että kun nämä on tässä, niin sitten millä nämä pysyy, että tänne ei pääse yhtään yli. Jotenka päädyttiin sitten niihin neliömallisiin tai neliskulmallisiin kuvioihin. Katsotaan mitä näistä nyt sitten tulee. Jätetään nämä tähän, niin sitten se on semmoinen niinku virolainen maalaistyömaa. Kamo. Aika puhelu henkeä. Jep. Jännä nähdä mitä tästä tulee. Kokeilemme se se. Niin. Se muu aut. Ainakin erilainen. No. Kokeillaan tämmöisellä pienemmällä alueella ennen kuin et koko autoa, ennen kuin sitten jos se ei olekaan omaa silmää mieleinen, niin niin. Tässä voidaan sitten vielä reagoida. Yeah, mutta sitten kun on koko auto kuvioilla, niin alkaa alusta. No sitten jää Kyllä me olisi pitänyt laittaa se klassinen soimaan, niin meidän taiteellinen näkemys olisi ollut. Tämmöistä näin, niin näyttää ihan tämä vittu taululta kohdalla. No. No, mutta tehdään näin, tämä on hyvä taktiikka. Eikö oikein, että tehdään väliin tämmöinen näin. No. Joo, se on ihan hyvä. Annet vaan, että meidän kannattaa ja ehkä teipata noin paperit. Kyllä ottaa jotain. Ehkä joo. Ehkä vähän syymistäkin. Mun pikkusia syy mitään, mutta se salaa. Joo. Sitä pitääkin tulla karu. Ei mitään, kyllä lähtee kanistereita tehdään. Kuitenkin laitetaan kattoon ja rentän teivata sinne, mutta jos siihen jotain jerrykanistereita laitetaan kattoon, niin ei se nyt saatana pidäkään olla mikään. No ei, tästä tulee vähän semmoinen. Katsotaan, mikä tästä tulee. Semmoinen tämmöinen. Sami joutui lähteä töihin tuossa noin, niin meikäläinen eli maalailee täällä. Jotenkin kun nyt tää menee ihan perseelle, niin tää tulee mun syyks. Mutta no katsotaan miten käy. Me käytiin läpi, että mitä me halutaan mihinkäkin silleen suurin piirtein yhteisymmärryksessä. Niin, siellä on nyt sitten värikoodit, että mihinkä tulee mitäkin. Joo, teikäs siinä meikäläinen rupeaa maalailemaan. Kamo lähti autoon venttailemaan tuonne Dodgeen pihalle, että se ei ole täällä maalinkärryssä. No niin, nyt minä olen maalannut jonkin verran näitä harmaita osuuksia. Ja. Tässä ruvetaan laittelemaan mustia siihen. Antaa ihan hetken aikaa kuivua. Ja ruvetaan sitten maalaamaan niitä mustia osuuksia. Nyt te olis maalattu koko auto. Se nyt tuli mitä tuli. Tuli vähän itsekseen hankala niin suojata tuolla meidän taktiikalla. Meidän ajatuksena, että suojellaan tuossa paperin palalla ja suihkii siinä sitten. Oikeastihan taas kannattanut tehdä silleen, että ensin olis maalannut tuon valkoisen, sitten olis maalannut nämä kuviot. Niin kuin silleen, että ensin olisi vaikka mustan kuvion, peittänyt mustan kuvion ja valkoisen ja maalannut sitten harmaat kuviot. Joo, eiköhän ruveta ottaan teippiä irti. Oi voi. Siinä kävi nyt vähän silleen, niin kuin mä yritin varoittaa, että siinä käy. Että kun ne teipit ottaa pois, niin siihen jää tommonen teipin reunus, koska maalipöly vähän pääsee ihan joka paikkaan. Niin.
Siinä on nyt pinnassa on tuommoista pientä maalipölyä. Lähtee kyllä kun sitä hinkkaisi pois siitä. On vaan ihan hirveä homma nyt. Ja sitten kun harmaat ja mustat alueet on vielä osittain vielä vähän semmosia, että niitä ei pitäisi hirveästi hinkkailla. Niin. Tää ei ollut kyllä nyt hyvä idea. Tästä mä yritin vähän varoittaa tuossa aikaisemmin, että kun ne teipit ottaa pois, niin siihen jää tommonen teipin rajat. Ja sit siihen voisi ehkä vähän enemmän noita kuvioita kyllä laittaa. Nyt se on vähän, että kuinka hyvin noin maalipölyn saa pois. Tää on nyt tämmönen vähän hölmön näköinen. Vähän niitä sai pois, mutta kyllähän ne nyt siinä on. On se nyt vähän kyllä hassu. Vähän kyllä hassu. Mutta se lähtee kyllä, kun pyyhkii vaan kaikki tuo ylimääräinen pois siitä. Mutta nyt se on vähän tommonen. Lisää kuvioita siihen voisi ehkä suunnitella. Mun tekis mieli tuo punainen väri siihen jotenkin. Ja. No katsotaan mitä se Sami sanoo. Nyt on seuraava päivä. Me joudun lähteen tästä sitten kotiin päin. Ja. Seuraava homma oli sitten, Sami kävi täällä itsekseen touhuamassa jotain. Mä en tiedä yhtään mitä se on tehnyt. Se vaan pisti viestiä, että kuvaa reaktio kun meet hallille. Mä en ole vielä käynyt tuolla hallissa, mutta mennään nyt kurkkaamaan. Vielä en kurkannut sisälle, mutta tehdään sillä, että mä en kuvaa tuota autoa, vaan mä kuvaan omaa naamaani ennen kuin, auto. Mä kuvaan sitten auton sen jälkeen. Silmät kiinni, katsotaan tuonne muualle. Laitetaan valot päälle, nähdään se kun... Mikäs täällä oli? Jotain listoja oli tuossa maassa. Se on aika hyvä. Ei nyt ole paha ollenkaan. Mitä se on tehnyt täällä? Täältähän se näyttää nyt. Se on ilmeisesti maalannut valkoisella noita alueet, mitkä oli mustia ennen. Eihän tää paha, tähän rupee näyttää ihan hyvältä. Se on ottanut... Sami, sä et nyt ajatellu. Onks sinä lakka päällä? Ihan kun sinä olis lakka päällä. Katsotaan, onks sinä lakka. Jos siinä ei ole lakkaa päällä, niin se ei nyt ihan ajatellut tätä hommaa loppuun. Koska sitten joutuu laittaa uudestaan. Katsotaan, onko siinä lakka päällä, onko täällä purkkeja. Koska jos ei siinä lakkaa, niin me joudutaan teippaamaan se uudestaan. Kiiltävä musta, kiiltävä lakka. Joo, on se lakannut se. No perhana. Mua oikeesti vähän huolestutti, kun se laittoi tämmösen viestin, että huomenta, kello 15-16 hallille, olisi hyvä jos onnistuisi, kannattaa varautua sit,
Et sä et joko pidä näkemästä tai sit sä pidät. Suosittelen avaamaan oven varovasti, ettei järky sulle suuri. PS, suosittelemme kuvaamaan alkutunnelmat. Ja se ei musta ole kuulunut 15 mennessä, niin soita mut hereille. No se nyt on hereillä joka tapauksessa, mutta ja tulossa tänne kohta. Kello on 16 tällä hetkellä. Mie tosiaan kyllä vähän pelkäsin tota, että mitä täällä on tommosen viestin jälkeen. Mutta tota, no katsotaan, kun Sami tulee, niin mitä mun pitää pelätä. Mä vähän veikkaan, että meillä on täällä pikku siivousprojekti alkamassa. Täytyy näitä maalipurkkeja ja sitten tota noin niin papereita ja muuta keräällä täältä vähän se. Ennen kuin tätä autoa lähdettiin sitten lakkaamaan, niin se Savi oli käynyt sen läpi pinnerillä, oli käynyt ottaa sitten ne maalipölyt pois ja sitten mä tänne lakan päälle siihen. No, ja siitähän tuli ihan hyvän näköinen. Siitähän tuli ihan asiallinen. Kyllä. Otetaanko me ramisissa? Tosissa. Joo. Nyt on rami sisällä, mie vähän pesasen sitä. Vähän silleen tarkemmin ottaa täältä alhaalta kaikki moskat pois. Päätäänpä sevy sisälle ja lähdetään saunaan. Tää nyt oikeesti hieno. Mä kyllä muistin, että se oli ihan ruskea sisusta, mutta tota, ilmeisesti se penkkienpesu oikeesti tepsi aika paljon. On se vaan peli. Jätetään ihan pikkasen ikkunaa auki siitä. Eikäs siinä. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit. Mekäläinen lähtee tästä saunahommiin ja nähdään ensi kerralla. Ja muista ottaa kanavatukin tilaukseen. Ja 1000 tykkäystä, niin mä ruinaan samoilta, että mä saan tehdä koe videon tästä.